ihanteesta, koska on yksinkertainen fakta, että me eletään monikulttuurisessa Suomessa ja monikulttuurisessa länsimaissa. Teos ei kerro rasismista, vaikka se on rasismin vastainen, eli se kertoo tutkijoista. Mä kirjassani ikäväkseni enimmäkseen syytän tutkijoita huonoista argumenteista, mutta mä en moiti tutkijoita huonoiksi ihmisiksi, enkä huonoiksi tutkijoiksi, mä moitin aina sitä argumenttia, ja se on mun mielestä kohtuullisen hyvin tuolla toteutettu. Kyse on intersektionaalisen ajattelun perustasta, eli valkoisuudesta ja valkoisen ylivallan käsitteestä. Että se on päätynyt esittämään kaikki etniset ja syrjäytymisen ongelmat rotuongelmina 1700-luvun rotuajattelun tapaan. Ihan vähän kärjistää, kysymys on pelkästään tästä. Eli rodullistaminen on uusi käsite, jolla yritetään uusrodullista ihmisiä, kun oltiin jo selvitetty, ettei rotu sellaisenaan selitä ihmisestä yhtään mitään ihonvärien lisäksi, eikä edes ihonvärieroja tarvitse selittää rotutermillä. Kirja on myös hyvin henkilökohtainen, siellä on epätieteellisiä osioita, jotka on sitten merkattu, että tässä noudataan intersektionaalista tutkimustapaa, johon kirjoittaa henkilökohtaisia tuntemuksia välillä. Itse asiassa naapuri tuli, kun mä sain lastin kirjoja, tuli naapuri, mä annoin silleen, mä olin, että taivas tuohon saa heti tietää naapuristaan kaiken. Mutta Hesarissakin puhutaan rodullistamisesta jutuissa, THL-sivuilla puhutaan valkoisesta hauraudesta ja sillä ei tarkoiteta niin kuin löyhää seksuaalimoraalia, vaan sitä mielenterveyden yleisongelmaa, että me kuulemma ollaan luonnostamme etuoikeutettuja rasisteja kaikki. Eli tämä on se iso ongelma, mihin mä tällä kirjalla halusin puuttua. Ja kirjassa on 100 lainausta ainakin intersektionaalisilta tutkijoilta, eli varmasti ovat saaneet itse puhua ja itse osoittaa, että puhuvat ainakin minun näkökulmastani ihan puuta heinää. Ihan muutama pääasia. Valkoisuusajattelun konkretisoituna 5 eri tutkijan toimesta, niin kiinnitän huomiota vaikka siihen, että suomalaiset historiat kuulemma kertovat pohjoismaisesta kolonialismista, rotuajattelusta ja modernin valtiorakentamisen kolmiyhteydestä. Jos suomalainen historiankirjoitus on tätä, niin rotuajattelusta voi sanoa, että sitä on tuoneet intersektionalistit itse suomalaiseen ajatteluun. Sitä ei ollut täällä 50 vuoteen. Tämä seuraava on mun mielestä näistä käytännössä tärkein. On ymmärrettävä valkoisia ääriliikkeitä ja tavallista valkoisuutta toisiinsa kietoutuneina osina samaa valtastruktuuria. Se, mitä tässä varsinaisesti sanotaan, on, että länsimainen yhteiskunta on fasistinen perusluonteeltaan. Jos mietitte, mitä siinä tulee sanoa, eli valkoiset ääriliikkeet ja tavallinen valkoisuus on toisensa kietoutuneen valtastruktuurissa. Eli siinä, mikä meillä on valtakulttuuri, eli länsimainen demokratia Suomessa. Mainioinen on toi 4. tuolla alhaalla, jossa todetaan, että Suomen mainit rankkaukset maailmanlaajuisissa tasa-arvotutkimuksissa, lainaus, edelleen edistävät homogeenisuuden ja valkoisen hegemonian käsitteitä suomalaisuuden määrittelemisessä. Toisin sanoen, mitä tasa-arvoisempaa politiikkaa teet, sitä hegemonisemmaksi tulet. Lähdetäänpä sieltä Laura, joka on kansanedustaja, tuntee näitä mekanismeja ja miten poliitikot yrittävät niitä ongelmia ratkaista. Joo, no ainakaan tämä hallitus ei halua lähteä sitä uhrin näkökulmasta liikenteeseen, että meillä on automaattisesti jotkut tietyt ominaisuudet, että olet uhri, että se niin kuin aiheuttaa siihen syrjäytymiseen, vaan jokaisen tarina on aina yksilöllinen, ja sen takia, kun me käsitellään syrjäytymistä, niin jokaisella on niin yksilöllisiä syitä siihen. Jotain elämässä on tapahtunut, jotain perheessä on tapahtunut, jotain on sairastunut, tai sitten on vammautunut tai jollain lailla. Mutta tietenkin, kun tehdään tutkimuksia, niin voidaan huomata tällaisia, niin kuin tilastohan se on niin kuin tilastollinen näkyvyys. Voidaan ajatella, että esimerkiksi
sosioekonominen asema, että voidaan löytää semmoisia yhteisiä tekijöitä. Mutta jos me ruvetaan ihan pigmenttiä ottamaan siihen, niin se nyt ei ole kovin tieteellistä, mutta kulttuurit ja käytänteet ja tämmöiset sosioekonomiset taustat ja tällaiset tietenkin vaikuttaa. No miten niitä sitten voidaan torjua? Niin tietenkin tämä kokoomuksen, täällä oli kokoomuslainen myös tätä kirjaa tämä mahdollisuuksien tasa-arvo, niin siihen tietysti hyvinvointivaltio pyrkii, että me pyritään siihen, että olisi se tasa-arvoinen yhteiskunta ja lähettäisiin siitä, että otetaan niitä yksilöllisiä tarpeita huomioon. Se sitä, mikä on ollut perinteinen pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta, että meillä on myöskin tiettyjä perusoikeuksia. Ja tästähän tämä hallitus ja edelliset hallitukset niin ovat kiistelleet, että kuinka tiukasti ne tietyt ihmisten perusoikeudet ovat niitattu kiinni sitten tähän meidän yhteiskuntarakenteeseen ja myöskin jopa lainsäädäntöön. Ja tässä mielessä niin kun mä näen, että tutkimuksen näkökulmasta on äärettömän tärkeää, että me voidaan tarkastella paitsi yksilöitä ja yksilöiden ongelmia, niin me voidaan nähdä, että mihin ne yksilöt sijoittuu tässä, minkälainen systeemi me ollaan luotu. Ja kyllä tietysti yhteiskuntatieteessä vanha perinne on tutkia myöskin valtaa ja valtarakenteita, joihin sitten voidaan hyvin helposti yhdistää sekä valta, politiikan valta, talouden valta, kulttuurin valta, mutta myöskin erilaiset yhteiskuntaryhmät, puhutaan sitten luokista tai identiteettiryhmistä tai mistä tahansa. Että tässä mielessä niin tämä on aika kompleksinen kokonaisuus ja mä näen tällaisella, mä tulen itse siis aluetutkimuksesta, tuolta Alexander-instituutissa me tutkitaan Venäjää, Euraasia ja Itäistä Eurooppaa. Se on hyvin tyypillistä tämmöinen monitieteinen lähestymistapa, jossa ongelmia tai kohdetta tarkastellaan monesta eri suunnasta tulleen, jossa on takana tietyt tieteet tietysti, mutta sitten se päätetään ja katsotaan, että mikä tieteen alan lähestymistapa vastaa parhaiten siihen kysymykseen, mitä halutaan tietää. Sitten Taina. Joo, mä mietin tätä sillä just sen tutkimuksen kannalta, että jos lähdetään niin kuin tutkimuskentälle kysymään, että millaista syrjäytymistä täällä on. Ja mä mietin itse etnograafina, mä oon tehnyt etnograafista tutkimusta paljon. Ja muun muassa muusikoiden kanssa, jotka on hyvin erilaisista taustoista ja myös erilaisista etnisiteeteistä. Sitten mä oon tehnyt semmoisessa kaivoskylässä, missä on erilaisia niitä vanhoja kaivosihmisiä ja heidän perheitään ja kaikenlaisia ihmisiä siinä kylässä. Niin mä mietin just sitä niin kuin verrattuna tämmöiseen perinteiseen etnograafiseen tutkimukseen, jossa mennään ja kysytään niin kuin hyvin semmoisella laajalla skoopilla, että mitä täällä tapahtuu tai mikä on tämä todellisuus näiden ihmisten mielestä. Niin jos se kysymys onkin, että miten täällä syrjäydytään tai miten sinua on syrjitty, niin se on hyvin toisenlainen jo se koko lähtökohta sille. Ja silloin siitä niin kuin tulee, ja sitten taas mitä tulee näihin yksilöihin, niin sitten taas toisaalta etnografiassa se yksilökin kuitenkin on hyvin sellainen niin kuin merkittävä ja tärkeä niin kuin henkilö ja toimija siinä, ja tavallaan ne yksilöiden väliset erot ja yksilöiden erilaisten juuri näidenkin siis intersektionaalisten eri siis sukupuoliluokka, kaikenlaiset asiat, mitkä siinä vaikuttaa, niin koko tämä, niin sehän se kuitenkin se yksilön erilaiset tilanteiset on hyvin niin kuin erilaisia. Että kyllä mä näen, että tässä on niinku semmoisena niinku tutkimuskysymyksenä siinä on, minkä mun mielestä Ari hyvin tässä osoittaa, että siinä on paljon ongelmia lähteä kysymään sitä. Sehän on jo paljon suljetumpi kysymys sinällään. Mutta sitten mä voisin ihan nopeasti sanoa vielä semmoisen aika niinku, ehkä epämuodikkaan niinku ajatuksen tähän koko syrjäytymiskeskusteluun sikäli, että mä näkisin, että nyt on paljon tällaista, että se, joka syrjäytyy, mitä se sitten tarkoittaakin, niin senhän ei tarvitse aina olla syrjäytetty, vaan se on voinut ihan itse haluta sitä. Että jos nyt mietitään tämmöisiä tilanteita, että aika usein monet nykyisin ihmiset haluavat myös akateemisista positioistaan itse syrjäytyä hyvinkin, ja sitten sitä myöten myös monista muista niin kuin tilanteista tai yhteiskunnallisista niin kuin tämmöisistä paikoista. Et siinä on niin kuin myös tällainen kohta, että mikä on tämä tämmöinen niin kuin itse valitun syrjäytymisen suhde sitten tähän tämmöiseen syrjäyttämiskeskusteluun. Et se on musta yksi kysymys myös tässä, koska musta tuntuu, että sitä on yhä enemmän ja enemmän, että ihmiset ikään kuin valitsevat tämmöisiä syrjäytymisen positioita eri asteisina ja eri rekistereissä. Eli kyse ei ole mistään valkoisesta hegemoniasta, vaan vapaaehtoisesta oravan pyörästä pois hyppäämisestä. Nimenomaan vähän tällainen kansallinen syrjäyttäisittuna sanottuna, mutta joo.
Sitten vielä Päiviltä tähän kommentti. Eduskunnan ja poliittisen toiminnan näkökulmasta. Mä olen 28 vuotta ollut kansanedustaja. Tällä hetkellä on sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen, jossa aika paljon tätä syrjäytymistematiikkaa pohditaan koulutukseltani lääkäri. Niin kun ajattelee, että kyllähän siis yhteiskunnallisilla rakenteilla, kyllä niillä on selvä yhteys syrjäytymiseen ja me suomalaiset ollaan aika onnellisessa asemassa, jos verrataan niin kuin maailmanlaajuisesti, että meillä on kuitenkin sellaisia rakenteita, on koulutusmahdollisuudet, on terveydenhuolto, on sosiaalipalveluita, on toimeentulotuki niin kuin viimesijaisena toimeentuloturvana, joka niin kuin pystyy sitten niin kuin estämään sellaista totaalista syrjäytymistä. Sitten jos tämän niin intersektionaalisen niin tutkimuksen ja niin ajattelun näkökulmasta tätä mietin, niin ainakaan niin syrjäytymisen suhteen meillä miehet ei ole etuoikeutettuja. Että niin monessa suhteessa, sanotaan vaikka vangeista, 8% on vain naisvangeja. Valtaosa vangeista on miehiä, samoin esimerkiksi väkivallan uhreista. Mutta niin jotenkin tällaista, jos mä ajattelen tämmöistä niin intersektionaalisen feminismin ajatusta, on aika vaikea minusta yhdistää tähän syrjäytymisajatukseen suomalaisesta kontekstista. Eli summa summarum todellisuus ja teoria eivät kohtaa, kun puhutaan, että tämä intersektionaalinen teoria selittäisi tämän syrjäytymisen, mistä se oikeasti johtuu. Todellisuus on paljon monimutkaisempi. Se perustava ongelma siinä, mitä intersektionalistien teksteistä lukee, on tuossa ylhäällä. Intersektionaalisuus nostaa esiin marginalisoitujen subjektien ainutlaatuisia epistemologisia asemia voidakseen muotoilla näkemystä tasa-arvoisuudesta. Ja nyt tässä on kysymys siitä, että mikä tämä tällainen asema on, ja pitää osata lukea. Epistemologinen asema. Ainutlaatuinen. Ei! Mitä tarkoitetaan epistemologialla? Avataan siitä. Että kysymys on, mitkä on niin kuin tieteellisen ajattelun perustat, millainen on totuusväite. Sitä pohtii epistemologia. Ja nyt jos me ajatellaan, että Arihalo on eronnut avopuolison, lasten isä, sitä ja tätä, akateeminen pätkätyöläinen, mitä mä oon mainostanut paljon, niin millä lailla se tekee mun tietämisen tai luulemisen erilaiseksi? Kun kysymys on siitä, että joko sä tiedät tai sä luulet, tai sitten sä luulet tietäväsi. Ja tämä on niin yksinkertainen asia. Eli aina kun totuusväitteitä mietitään, niin ensin mietitään, että mistä puhutaan. Sitten mietitään, mitä siitä puhutusta varsinaisesti väitetään. Sitten mietitään, että onko se konteksti hahmotettu, eli ymmärretään, missä puhutaan. Nyt sä, Arihalo, puhut omassa jonkkaritilaisuudessasi ihan mitä haluat. Mitä retorisia keinoja siihen totuusväitteeseen liittyy. Ja sitten kysytään aina, että mistä siihen on kokonaan vaiettu. Mistä aspektista tähän asiaan liittyen kenties on vaiettu. Tälleen tutkitaan totuusväitteitä. Ei niitä tutkita siten, että kuinka paljon Arilla on taskus rahaa. Epistemologisia, niin se sisältää just sen ajatuksen, että ikään kuin sillä subjektilla voisi olla joku täysin ainutlaatuinen tietämisen tapa. Ja se on sitten jotenkin musta sitä, mikä tuntuu, että on läsnä tällaisissa, kun vaikka tutkitaan, sitten marginalisoidut, mutta myös varmaan tällaisessa kaikessa niin kuin alkuperäkansatutkimuksessa ja muussa, että jotenkin fetisoidaan sitä semmoista toisin tietämistä ja myös tätä toiseutta, joka on siis tuotettu. Jotenkin musta tuntuu, että se toiseuskin tuotetaan sinne vahvasti. Niin silloin tullaan vähän semmoiseen musta ongelmalliseen tilanteeseen siinä mielessä, että kun tietohan ei tosiaan voi sillä tavalla niin kuin yksilön on vaikea yksin sitä jotenkin luoda ja kokonaista epistemologiaa ja tietämisen tapaa, että se on kuitenkin aina kytköksissä siihen yhteisöön ja traditioihin ja tietämisen tapoihin, että mä jotenkin tykkään hirveästi siitä kirjallisuuden tutkija Mikko Lehtosen
semmoisesta teesistä, mistä hän on useasti sanonut, että kokemuksia voi ihmisellä olla monenlaisia ja myös ei-kielellisiä kokemuksia, mutta aina kun puhutaan tiedosta, niin se kytkeytyy kieleen ja kieli on väistämättä tämmöistä, mikä jaetaan sitten yhteisöllisesti. Että tässä tulee mun mielestä niin kuin sitä sellaista, että aletaan jotenkin niin kuin pitämään niin, että annetaan jokaiselle tosiaan tämä tämmöinen niin kuin valtava tämmöisen ainutlaatuisen epistemologian arvo jokaiselle yksittäiselle kommentaarille, niin siinä on mun mielestä, sitten siinä menee vähän se puurot ja vellit sekaisin myöskin, että tutkijan tehtävä on tosiaan tuottaa se tieto siitä aineistosta, mikä voi sisältää monenlaisia yksilöllisiä kokemuksia. Ja yleensähän ne kytketään johonkin tutkimustraditioon. Nimenomaan. Tässä Ja nyt on ollut erään elokuvaohjaajan väitöskirjassa kysymystä, kun saa keskustelua. Olen saanut tosiaan lyhyen ajan sisällä niin sekä käräjäoikeudesta että hovioikeudesta molemmista kolmen tuomarin yksimielisen, selkeän, vapauttavan päätöksen näistä kaikista syytteistä, joita on näistä, voi sanoa, niin kristilliseen arvomaailmaan pohjautuvista näkemyksistä, niin nimenomaan tähän sukupuolen kysymykseen ja seksuaalisuuden kysymyksiin liittyen. Mun mielestä aika mielenkiintoinen viranomaistieto, että jokaista valkoista ahdistaa hänen etuoikeutensa ja jos ei ahdista, niin ei ole ymmärtänyt omaa etuoikeutensa asemansa. Koska tämän intersektionaalisen valkoisuusparadigman se perusta on se, että valkoisuudesta voit parantua vain yhdellä tavalla. Käänny intersektionalistiksi, koska silloin ne kaikki muut on siellä toisella puolella ja silloin sä saat syyttää niitä rasisteiksi ja ennakkoluuliseksi ja syrjiviksi. Ja tämä on, niinku on se vaarallisuus tässä ajattelussa. Tuostahan tulee nyt... Tämä on se syy, missä kirjoitan kirjan. Tämä on niin mustavalkoinen tämä asetelma, että yliopistossa mua varoitellaan koko ajan siitä, että heillä on kuin sä uskallat. Miten niin? Että milloin yliopistossa on kielletty puhumasta tieteellisistä argumenteista ja argumentoimasta vastaan? Eli tässä nyt tulee tämä pelon ilmapiiri ja toisaalta tuo, mitä kerroit, niin muistuttaa inkvisitiot. Siinä syntisiä aletaan tuomita, kunnes se kääntyvät oikeaan uskoon. Ja vertaatkin tuossa kirjassasi heti alussa, käytät siinä yhdysvaltalaisia mustia tutkijoita, jotka ovat verranneet tätä herännäisyyttä, tätä wokea ja intersektionalismia tällaiseen uskonnolliseen, ja yksi käytti jopa termiä kultti. Niin tuo muistuttaa nyt sitä, ja se on nyt sitten sinne valtiorakenteisiin jo pesiytynyt. Mun edellisestä kirjasta oli lainattu Yhdysvaltain itsenäisyysjulistuksen tekstiä tämän kevään ylioppilaskirjoituksiin. Niin opettajat somessa, joiden kanssa olin tekemisissä siellä, olivat sitä mieltä, että se oli epäreilu kysymys ylioppilaskirjoituksiin Yhdysvaltain itsenäisyysjulistuksen terminologia sieltä ottaa, eli oikeus elämään, vapauteen ja onnen tavoitteluun. Koska lukiossa vasta 4. kurssi käy läpi Ranskan ja Yhdysvaltain vallankumouksen. Miten me luullaan, että meidän nuoret opiskelijat ymmärtäisi omaa länsimaista kulttuuria, jos ei niille koskaan kerrota, mistä se on tullut. Koska mun ongelma niin useimmiten on se, että opiskelijoille pitää selittää niin aivan alusta lähtien, että mistä länsimaisessa demokratiassa alun perin kysymys, mistä kukaan ihmisoikeudet keksi. 1600-luvulta luonnonoikeusteoreetikot aloitti ne ja 1700-luvun valistus aloitti sen kehityksen, jossa me ollaan nykyisin. YK:n ihmisoikeusjulistus on melkein amerikkalaisten mielestä pelkästään se, että otettiin 1776 Jeffersonin teksti sinne. Mutta meidän pitää niinku ymmärtää, että missä me ollaan. Ja meidän pitää ennen kaikkea olla tietoisia siitä, että se, että me ollaan länsimaisia ihmisiä ja me uskotaan ihmisoikeuksiin, se ei tarkoita, että kaikki maailman kulttuurit uskoo niihin itsestään selvästi.
Että meidän pitää, että kulttuurin tutkijoiden ymmärtää, että uskonnolliset arvot on joissain kulttuureissa, ne menee ohi jopa näiden, koska ne on niitä pyhiä arvoja. Ja tämä on sitä, mitä kulttuuritutkijoiden pitäisi ymmärtää niin kuin ensimmäiseksi. Ja se on se, mikä intersektionaalinen tutkimus ensimmäiseksi lyttää. Sitä ei kiinnosta se ollenkaan, koska he tietävät jo, miten maailman kuuluu olla.